joskus keräsin nuo kaikki vaatteet. Heippa, tip. Hä? Kaijuksen synttärit oli eilen. Nyt ollaan tässä pienen retken kautta mennään käymään kaupassa. Ihana sää, tullut lunta ja puutta makeen valkoisena. Pikku ulkoilut. Luonto on niin kaunis tällä hetkellä. Kiva pikku pakkane ja näin. Tuli eilen oltu sisällä aika tehokkaasti koko päivä. Pois lukee mitä se käytiin hakea. 3 vei ilmapallon jumbosta, mutta muuten pelkästään sisällä. Oli tosiaan lastenvalvoja alkuviikosta ja saatiin siellä tehtyä kaikki sopparit mustaa valkoiselle, niin nyt on lasten asioista sovittu. Antaa vähän turvaa molemmille asioista, että miten menee ja ei jää sana sanaa vastaan tilanteeseen sitten missään vaiheessa.
Eipä tässä sitten muuten mitään. Koulu on ollut aika paljon. Ollut yllättävän rankkoja aikaa vieviä nuo projektit, mitä tässä on ollut. Ekan periodiin nyt koko kevään kurssit ja tokassa periodissa ei ole sitten juuri mitään. Ehkä, ellen saa jotain sinne tajuttua. Ei ole vielä hopsi ollut siis henkilökohtaista opetussuunnitelmakeskustelua, missä käytäisiin vähän läpi noita mun opintoja, mutta mennään nyt noilla mitä on ja katsotaan sitten syssymällä, että miten ne opinnot muuten. Kiitos kun katsoit videon. Jos tykkäsit, peukku ylös. Jos heräsi kysymyksiä, tipata kommenttiboksiin tänne alle. Jos ei muuten, niin ensi video. Samara.